Joutsella ollut taiteilija omasta taiteesta ja taiteen tekemisestä? Hyvin synkkä. Pakotettu muistamaan. Mutta kukaan muu ei tiedä. Kun isä meidän rukouksella synnitöntä siistitään. Mä olin sun sama kuin sä äsken. Mulla oli hyvin toteutettu, ammattitaitoisesti tehty. Ennalta arvattava. Oo! Kerrät. Sen. Ja ruumiillisesti, mielikuvituksellisesti. 8. päivän aurinko nousee. Talot eivät seiso ikuisesti. Sen näkee, kun ajaa mummolaan, vaikka ei ole edes mummoa ollut muistiaikana. Hankala. Ovet lukkoon. Ovet lukkoon. Oskari.